Karjalaiset, juhlaväki. Kun vedin keuhkoni täyteen ilmaa, vedin niihin salmet ja vuonot, lehtipuiden hämärän ja neulasten pistelyn. Satakielen suljin rintakehääni ja kujerruksen, vaikka enhän minä voisi sellaista todellisen kaltaisena muistaa. Kyllä sen tiesi. Aivan kuten en voisi tallettaa pohjoisten vesien lohen suolaista makua kielelleni, enkä veneen kiitävän menon tunnetta vatsaani. Paljon jäisi taakseni. Sellaista, joka hiutuisi rinta-alassani vielä vuosienkin päästä. Pistelisi reikiä kylkiluideni väleihin. Valuisi vatsaani kylmiksi noroiksi. Luin äsken katkelman toissa vuonna julkaistusta evakkoromaanistani Ennen lintuja. Tarina on syntynyt kotiin, oikeastaan ikävästä kotiin, jossa en ole koskaan edes asunut, eli Karjalaan. Omat juureni ovat Käkisalmen maalaiskunnassa, ja romaanini kuvitteellisen päähenkilön Alli Alavan juuret ovat toisella Laatokan rannalla, Haavuksen saaressa. Romaanini kuvaa, miten talvisodan päättävä rauha solmitaan ja Karjalaan annetaan evakuointikäsky. Romaanin Alli kuuntelee radiosta, miten ulkoasiainministeri Väinö Tanner luettelee paikkakuntia, joiden läpi uusi maanraja tulisi kulkemaan. Ja kauhukseen Alli ymmärtää, että hän on jäänyt väärälle puolelle rajaa. Evakuointikäskyssä ei lähtiöille liialti ohjeita anneta. Käsketään ottaa muonaa noin 5 vuorokauden tarpeiksi. Talvisäähän sopivaa vaatetusta, tyhjä patjapussi, rahaa, asiakirjat. Ja henkilökohtaista omaisuutta voisi ottaa sen verran, kuin arvelee itse jaksavansa kantaa, ottaen huomioon 20 kilometrin päivämarssin. Ei kerrota, millä kulkuvälineellä ollaan menossa, minne ollaan menossa, milloin oltaisiin palaamassa kotiin vai ollaanko palaamassa kotiin. Romaanini Alli lähtee ajamaan perheen pientä karjaa jalkaisin halki Suomen. Mutta hän uskoo, että kotiin palattaisiin vielä keväällä ennen muuttolintujen paluuta. Tästä juontuu romaanin nimikin, Ennen lintuja. Mutta te tiedätte Allia paremmin, kuinka paluun kanssa kävi. Yhä Laatokan rannat keväisin ottavat vastaan muuttolinnut, mutta rannoilla asuneet esivanhempamme eivät ole palanneet. Kun Alli jättää viimeisen kerran hyvästit kotisaarelleen, hänen yläpuolellaan ronkottaa kurkiparvi. Parvi on kuvattu Ennen lintuja -romaanin kansikuvassakin, ja kuulimme sen ääntä puheeni aluksi. Myös George Granfeltin vuoden 1892 Käkisalmen suomalaisajan vaakunassa on hopeinen kurki, joka kannattelee jalassaan sinistä kiveä. Kuten karjalaiset, kurki on rajamaan lintu. Kurjelle mieleinen elinympäristö on suo, jota arkistotutkija Liisa Lehto luonnehtii liminaalitilaksi. Suo on hänen mukaansa rajamaailma, joka ei oikeastaan ole maata eikä vesistöä, ei kiinteää eikä pettävää. Kurki tekee keväiset ja syksyiset muuttomatkansa suurina auroina. Se edustaa samaan aikaan lähtemistä ja jäämistä, juurtumisen syvää ongelmaa. Kumpi paikka muuttomatkalla on koti ja kumpi se, jossa ollaan vain käymässä? Usein Karjalan evakot kertovat muuttaneensa elämänsä aikana monesti tai sanovat olevansa kotoisin ei oikein mistään. Romaanini Alli päätyy Pohjanmaalle, maanviljelijän puolisoksi. Karjalan menetys korostuu Pohjanmaalla.
missä suvut ovat omistaneet samat viljelysmaat usein jopa vuosisadan ajan. Allille kalastajan tyttärenä elannon nostaminen maan sisästä näyttäytyy vaivalloisena, eikä hän ole koskaan ajatellut omistavansa Karjalan merta, siten kuin maanviljelijä ajattelee omistavansa maata. Alli on evakkona kuin lintu itsekin, irrallaan maasta, ilmassa, jonkinlaisessa välitilassa. Dokumenttisarjan Karjalaisten 3 kaupunkia Käkisalmea käsittelevässä osassa todetaan, että lähtemään joutuneet Karjalan evakot eivät koskaan saaneet takaisin perusturvallisuuden tunnettaan. Tämä on periytynyt evakkojen jälkeläisille. Muun muassa traumapsykoterapeutti Sari Ylijuuti on puhunut evakkouden ylisukupolvisesta traumasta, joka heijastuu sodista katsottuna aina 4. sukupolveen saakka. Ehkä evakkomatka on periytynyt säpsähdyksistä, painajaisunista, poissa olevasta tuijottelusta ikkunan äärellä. Evakon jälkeläinen kantaa evakkomatkaa lihasmuistissaan, ei välttämättä sanallistettavissa ajatuksissaan. 1980-luvulla syntynyt sukupolveni on enää harvoin elänyt sodan kokeneen ihmisen kanssa samassa taloudessa ja kuullut autenttisia kertomuksia sotavuosilta. Vaikka sodan ylisukupolvinen trauma yltää myös meihin. Me 3. polven karjalaiset kuvaamme usein tuntevamme selittämätöntä koti-ikävää, levottomuutta. Meitä raastaa kysymys siitä, missä koti on. Esimerkiksi minä olen nuoruusvuosinani asunut 5 eri paikkakunnalla, 16 eri asunnossa, ja kotiutumiseni on aina ollut vaivalloisen hidasta, lähtökipeä. Me jälkeläiset kannamme kehossamme yhä esivanhempiemme geenejä, mutta emme kuitenkaan ole samaa lajia, vaan heimomme on hiukan toinen. Karjalan maata ei ole enää sellaisena kuin esivanhempamme sen tunsivat. 1940-luvun jälkeen evoluutio on jatkuu yhä, ja ihmisinä olemme vähitellen kehittäneet itsellemme ominaisuuksia, jollaisista on hyötyä tässä nykyisessä elinympäristössämme. Suomen kielessä sana sukupuutto merkitsee suvun puuttumista. Karjalaisten jälkeläisenä ja suomen kielen ammattilaisena tämä termi koskettaa minua aivan erityisesti. Voidaan ehkä sanoa, että se 1940-luvun karjalainen heimo joutui kokemaan sukupuuton. Ja me jälkipolvet edustamme hiukan toisenlaista karjalaisuutta. Termit sukupuutto ja ylisukupolvinen trauma merkitsevät ennen kaikkea sitä, että ihminen on laumaeläin, yhteisöllinen. Kotia ei nimittäin tee maaperä, eikä edes maaperään sovelias elinkeino, vaan toiset ihmiset, oma lintuparvi. Kurki ei ole uskollinen paikalle, vaan lajitoverilleen. Kuten sanottu, kurki viihtyy syrjäisellä suolla, liminaalitilassa 2 maan rajalla. Ja siellä se pysyy kumppaninsa vierellä aina kuolemaan asti. Kun kurjen kumppani kuolee, mytologian mukaan eloon jäänyt yksilö saattelee menehtyneen tuonilmaisten rajalle. Maailman mytologioissa kurki siis lentää 2 maailmaa monella tapaa, myös tämän ja tuonilmaisten välillä. Me nykykarjalaiset voimme varmasti samaistua tähän ajatukseen parveen kuulumisen tarpeesta. Ennen lintuja -romaanin julkaisusta kului tasan kuukausi, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Olen kirjailijavierailuillani huomannut,
että Ukrainassa käytävä sota on aktivoinut uudelleen oman kansallisen ylisukupolvisen sotatraumamme. Ihmisillä on valtava tarve puhua omista tai suvun evakkokokemuksista muille. Taide on aivan omiaan purkamaan meidän jälkeläisten ylisukupolvista traumaa. Kun puheeni alussa kuvailin Allin evakkoon lähtöä, ehkä osa teistäkin ajatteli joko omaa tai omien sukulaisten lähtöä. Kuvitteellinen Alli siis tekee yksityisestä evakkokokemuksesta yleisen. Hänen evakkokokemuksensa on ehkä hiukan helpompi kohdata vähän sivusta kuin oman suvun kokemus aivan suoraan. Ja yhdessä muiden kanssa, saman evakkotarinan äärellä, olemme hetken yhdessä kuin kurkiparvi, suremme kollektiivisesti. Ja mikä tärkeintä, kun lausumme ääneen surumme, tulee myös mahdolliseksi saada osakseen myötätuntoa muilta. Taide paitsi purkaa traumoja, myös säilyttää kulttuuriamme. Minulla on hyvä esimerkki kulttuurin säilyttämisestä taiteen keinoin. Syksyllä 2019 monitaiteilija muusikko Noora Kauppila itki äänellä pohjalaisella suolla. Ja minä seisoin kumisaappaat jalassa kuuntelemassa. Taivaanrannassa oli kultahehkuinen auringonlasku. Syysillassa metsä tuntui kostealta ja kylmältä. Ikäiseni Kauppila virsitteli karjalan kielellä, itkuliina poskelleen painettuna. Ja juuri silloin syysmuuttoa tekevä kurkiparvi lensi matalalta suon poikki ja suoraan äänellä itkijän yli. Itkuvirsien erityiset itkusanathan on tarkoitettu kuolleiden kuultavaksi. Ajattelin, että tuona iltana kurki todella kävi kahta maailmaa. Se oli side 1940-luvun Karjalan ja tämän päivän karjalaisuuden välillä. Se muistutti rajasta, kahden maan välillä, tämän ja tuon ilmaisten välillä, menneisyyden ja nykyisyyden välillä. Kun kuuntelin Kauppilan virsittelyä suolla ja katselin kurkiauraa iltataivaalla, ajattelin, että erilaiset rajat voidaan kyllä ylittää, jos ei fyysisesti, niin sitten mielikuvituksen voimalla, taiteen avulla. Ja näin taide säilyttää historiaamme. Ennen kaikkea taide tarinallistaa mentaalihistoriaa, ajan arvoja ja asenteita, toiveita ja pelkoja. Kun kirjailijana tutkin mentaalihistoriaa, tarkoitukseni on ymmärtää ihmisyyttä, mutta ei kuitenkaan arvostella aikalaisten ratkaisuja, koska en tietenkään näin jälkikäteen voi täysin tuntea niitä olosuhteita, joissa ratkaisut aikanaan tehtiin. Silti vaikeaakin historiaamme, kuten evakkouden herättämää surua, pelkoa, jopa vihaa, on tärkeää käsitellä, jotta ymmärrämme itseämme paremmin. Ja silloin samalla voimme ymmärtää, millaisista lähtökohdista meitä on kasvatettu aikuisuuteen. Aikalaiskertomuksissa toistuu usein, että sotien jälkeen sijoituspaikkakunnillaan osa Karjalan evakoista opetti tapakulttuuria muille, eikä itse pitänyt kovin tärkeänä opin saajan sukujuuria. Riitti, että toinen tahtoi oppia. Viime vuosien kirjailijavierailuillani olen huomannut, että jos elämänkumppaneista toisella on karjalaiset sukujuuret ja toisella ei, niin nimenomaan se ei-karjalainen osapuoli tahtoo monesti hanakammin vaalia karjalaisuutta. Rauhan ajassa eläminen sallii meille sen, että elämme hyvin yksilökeskeisessä kulttuurissa. 1940-luvun poikkeusoloissa maailma sen sijaan näyttää olleen hyvin yhteisökeskeinen, ja usein yhteisön etu painoi enemmän kuin yksilön.
Tuossa yhteisöjä painottavassa ajassa karjalaisetkin saatettiin herkästi mieltää homogeeniseksi ihmisryhmäksi. Nykyisessä yksilökeskeisessä kulttuurissa taas karjalaisuuden voidaan ehkä ajatella merkitsevän hiukan eri asiaa kunkin karjalaisen kohdalla. Yhteiskunnassamme pohditaan sitä, kuka saa käsitellä vähemmistökulttuuria taiteessaan. Toisaalta tahdotaan, että taiteentekijä itse kuuluisi käsittelemäänsä vähemmistökulttuuriin. Toisaalta taas monen taiteilijan pyrkimys on olla objektiivinen tarkkailija ja ymmärtää sellaisiakin ihmisryhmiä, joihin hän ei itse samaistu. Karjalaisuuden kuvaajana koen, että minun osani on olla kuin kurki, välitilassa, kahden erilaisen maailman välissä. Koska vierailemalla erilaisissa maailmoissa voin nähdä kirkkaammin kuin tutun yhteisön sisältä päin. Puhutaan toisinaan kulttuurisesta omimisesta ja termi heijastaa aikamme ajattelua, yksilökeskeisyyttä, ikään kuin yksi yksilö voisi omistaa kokonaisen ihmisryhmän kulttuurin. Ristiriitaista kuitenkin on, että kulttuuria luodaan joukolla. Vaikka maailma on muuttunut yhteisöllisestä yksilöä korostavaksi, ehkä juuri perinteen säilyttämisessä yhteisön etu on yhä tärkeämpää kuin yksilön, aivan kuin 1940-luvulla. Nykyisessä maailmantilanteessa voimakas polarisaatio eri ihmisryhmien välillä, me-ne-ajattelu, kauhistuttaa minua. Sotahistoriassa toistuu se, että jopa uudet sodat ovat alkaneet niiden toisten mustamaalaamisesta. Väkevin ase sotia vastaan on tahto ymmärtää, vaikka ei aina pystyisi hyväksymään. Mikäli keskusteluissa rajataan oikeanlaisten karjalaisten joukkoa liialti, kaventuu se kenttä, jolla karjalaisuuden on mahdollista säilyä. Aina seuraavan sukupolven kohdalla tuo kenttä on taas entistä kapeampi. Karjalainen kulttuuri kuolee, jos aletaan liiaksi säädellä sitä, millä tavoin karjalaisuutta saa ilmentää tai kuka perinnettä harjoittaa. Yksilöä korostavan ajan tavan mukaisesti täytynee sallia monenlainen karjalaisuus, nyt kun elintila on poissa ja karjalaiset ovat hajallaan ympäri maailmaa, eli suku puuttuu. Perinne ei säily ainoastaan vaalimalla, vaan sitä täytyy harjoittaa, ja silloin se myös muuttuu jatkuvasti. Ennen lintuja romaanini Alli ajattelee usein lintuja. Hän toteaa, että eivät linnut välitä siitä, mikä poikanen on kenenkin. Pääasia, että on parvi, jossa lentää. Me käkisalmelaisten jälkeläiset, me kurjet, olemme yhdenlainen parvi, jossa on tilaa yksilölle ja tarkoitus päästä aina vain eteenpäin. Yksilöt yhdessä ovat toistensa suojana, sillä luonnossa yksin jääminen merkitsee usein kuolemaa. Kun Euroopassakin soditaan, nykykarjalaisilla voi olla paljon annettavaa muille. Uskoa siihen, että elämässä voi selvitä, vaikka sota on vienyt kodin, elinkeinon ja maat. Olemme ottaneet vastaan evakkoja Ukrainasta. Ja vielä tulee ukrainalaisten aika käsitellä omia kansallisia sotatraumojaan, todennäköisesti useiden sukupolvien elinajan. Ehkä me voimme evakon kokeneiden sukulaistemme esimerkillä kannustaa heitä tai valaa toivoa, esimerkiksi juuri kaunokirjallisuuden avulla. Tarinoiden kuulemisen tarpeesta kertoo omalta osaltaan se, että ukrainalainen kustantamo hankki evakkoromaanini käännösoikeudet keskeltä sotaa. Me vanhalta kulttuuriseudulta tulevat varmasti jatkamme sanataiteen harjoittamista ja kuluttamista, vaikka hallitus on vastoin useiden Euroopan maiden tapoja nostamassa kirjan arvonlisäveroa ja näin ollen tarinoidemme hintoja.
Samaan aikaan lukutaito heikkenee huolestuttavasti. Ja ihmiskunnalla on yleensä taipumus ajan myötä unohtaa oma historiansa, kuten viime sodat. Silti uskon, että me olemme yhä omalta osaltamme puolustamassa eräitä sivilisaation tärkeimpiä tunnusmerkkejä, taidetta ja historian tuntemusta. Romaanissani Alli kohtaa nuoren sotaveteraanin Vilhon, joka on menettänyt toisen kätensä kannaksen taisteluissa. Erään kerran kaksikko juttelee Vilhon kotitilan keittiössä ja Vilho antaa Allille lahjan. Kun sinä lähdit sairaalasta, ajattelin sinua monesti, Vilho sanoi hiljaisella äänellä. Sinua ja Karjalaa. Mies paljasti selkänsä takaa saimaa tupakkarasian. Se oli likainen ja kulunut. S-kirjaimen yli kulki jokin musta tahra. Sinun pitäisi saada tämä. Vilhon oli selvästi vaikea luopua rasiasta. Kuitenkin hän ojensi sitä tartuttavakseni. Rasia oli kevyt, mutta painavampi kuin tavallinen tupakkarasia. Avasin kannen hitaasti. Rasia oli täynnä vaaleaa hiekkaa. Keräsin hiekan Laatokan rannalta, Vilho kertoi. Ajattelin sotamuistoksi itselleni, kun tuntui, että rintamalla on kaikkein arvokkainta se, mitä tässä parhaillaan puolustetaan. Mutta sairaalassa ajattelin, että minähän olen tuonut mukanani palan sinun maatasi, vaikka hiekka onkin eri rannalta kuin kotisi. Työsin etusormeni hiekkaan ja se tuntui yhtä pehmeältä kuin kotona. Nenään tulvahti meren ja tervan tuoksu. Poskipäillä tuntui Laatokan viima, vaikka tietenkin se oli vain kuvitelmaa. Rintakehässä lainehti lämmin aalto ja vesi yritti tyrskytä ulos silmistä, mutta nielaisin itkun alas. Tuoksuu kodilta, sain sanottua ja pitelin aarretta kämmenelläni. Nyt on vaikea päästä hakemaan Laatokan rannoilta rasiallista hiekkaa tai pullollista järvivettä. Mutta jos ei maan rajojen yli fyysisesti pääse, niin mielikuvituksen voimin kyllä pääsee. Kurkien lailla voimme ylittää maiden rajat, ehkä jopa ilmojen. Säikeitä minun ja Käkisalmen välillä ovat aina kannatelleet seudulla asuneet ihmiset. Mutta vuosien saatossa kannattelijoiden joukkio harvenee ja säikeet käyvät yhä ohuemmiksi. Kuitenkin tunnen, että tänään Käkisalmi-säätiön juhlan ansiosta solmitaan uusia säikeitä, ei ehkä sydänjuuria kotimaahan, mutta tiheää kudelmaa ilmaan. Kokoontumalla yhteen me huolehdimme esivanhempiemme perinnöstä. Kun tarinoimme toistemme kanssa, kurjet lennähtävät jälleen, kuten romaanissani, Kauppisen itkuvirsiesityksessä, Käkisalmen suomalaisajan vaakunassa. Jos sulkisin silmäni, voisin kuvitella, miten vaakunan kurki parvensa kanssa lennähtäisi ronkottaen ylitsemme. Ehkä kurjet toisivat meille tervehdyksiä edesmenneiltä rakkailtamme, kuten Karjalassa uskottiin muuttolintujen tekevän. Hetkisen ajan olisimme kaikki samassa parvessa. 1940-luvun karjalaiset ja me nykyiset. Syksyllä kurjet vaihtavat taas kotiaan, mutta tänään pesäpaikalla ei ole niin väliä, kun meillä on toisemme. Kiitos Käkisalmi-säätiölle juhlan järjestämisestä ja kutsusta juhlapuhujaksi ja oikein hyvää juhlapäivää kaikille.